Jos PCC-ammuntaa pitäisi kuvailla, se on hyvin omanlaisensa laji. Uusi laji, tosi kiinnostava, mutta siinä on omat tietyt piirteensä. Se on erittäin nopea laji ja ammutaan lyhyille, verrattain lyhyille etäisyyksille aseella, jolla on verrattain helppo ampua. Se itse ammunta on hyvinkin nopea ja ampuma-asemat on monesti pieniä, pitää sisällään useita maaleja verrattain lähellä toisiaan ja kaikkiin sitten pitäisi saada reikiä parasta mahdollista tahtia. Voisi lähteä näistä tähtäimistä liikkeelle. Tässä on nyt sitten Trijikonin SRO päällä. Niitä on kaksi. Ne on peräputken kanssa samalla pyöräilysakselilla, eli tai säteellä. Säteellä ovat, eli jos mä tästä pyöräytän tätä asetta tämän peräputken ympäri tässä posken päällä, niin tähtäimet on samalla kohdalla. Ja minkä takia näin ja minkä takia monessa pistoolikarbiinissa näkyy niin kuin kaksi tällaista tähtäintä ja molemmat niin kuin tässäkin tapauksessa olivat niin kuin täysin identtisiä. Tokihan tässä nyt tulee sitten syntyy tämmöistä automaattista redundanssia, eli jos mutta vaikka tämä pääoptiikka tästä päältä hajoisi, niin mulla on tuossa heti toinen. Se ei nyt ole se pääsyy, vaan pääsyy on siinä, että kun ammutaan tosi nopeeta ja pitää ampua sitten jostain hankalasta asennosta tai ampua esteen vasemmalta puolelta, niin se onnistuu kallistamalla tätä asetta. Mä pystyn meneen tosi pitkälle tuonne vasemmalle ilman, että tarvii purkaa ampuma-asentoa tai kääntää sitten päätä tämän pääoptiikan takia tosi paljon tuonne vasuriin, mikä on tosi hankalaa ja ei se sinne määränsä enempää meekään. Mutta kun tämän aseen pystyy kääntämään, niin sinne pääsee tosi syvälle. Sitten teoriassa on myöskin mahdollisuus ampuu ihan lyhennettynä tällä aseella tästä sivuoptiikasta. Nyt kun ammutaan kilpaa, kello käy, jos sen asian pystyy hoitamaan nopeammin, tehokkaammin ja on valmiimpana sitten seuraavaan juttuun, niin siitä saa kilpailullista etua. Siitä syystä näitä näkyy tosi paljon.